Minkälainen ilta? Kerro nyt meille, minkälainen ilta siellä on ollut? Täällä on ollut erittäin rentoutunut ja hauska ja sellainen, niin kuin, voisiko sanoa, niin kuin hyvin niin kuin hienolla tavalla niin kuin sekä rentoutunut että juhlava meininki. Juuri Harrison Ford meni tässä nenän edessä, sen takia mä kirjoin hieman sivuun tässä aulassa. Täällä on tämmöistä, niin kuin, täällä on kauniita pukuja ja tuota, tosi juhlavaa. Punaisella matolla meni puolitoista tuntia tuossa tänne tullessa. Se on toinen puoli tästä, mikä täällä on. Mutta toinen puoli tässä on se, että täällä oltiin, nyt täällä oli suomalaiselokuva miekkoilla nyt todella kovassa seurassa. Eli nämä neljä muuta ehdokas elokuvaa myöskin, niin ne oli niin kovatasoisia. Mulla oli etuoikeus ja nähdä ne tässä viikon aikana. Ja me oltiin niin kovassa seurassa, että ei voi yhtään surettaa, että tässä sarjassa oltiin. Eikä voitettu, että tämä oli jo sinänsä niin kuin meille iso juttu.